on hyvä päivä olla kuollut! Häh? Sinä olet kuollut! Minä olen kuollut! En pidä siitä, että Heavy on kuollut. Kyllä, olen kuollut. Miksi Heavy on mulkku? En tiedä. Luulen, Kyllä, että päättömän. kunnossa. Mitä kuuluutte pelleille? Kuka on hänen puolestaan? Mitä hemmettiä juuri tapahtui? Leiri on kuollut. Se Heavy on kuollut. Aivan. Hyljällä tapa häntä. Näitkö sen? Joo. No anteeksi. Löydän hänet. Taas. Otan hänet kiinni. Eikä kukaan enää koskaan kuole. Se on mukavaa. Se kelpaa. Aatsi. Ai. Heavy on kuollut. Me tiedämme. Kuka tappoi hänet? Emme tiedä. Minä löydän vihjeitä. Mikä se on? Ase! Tuo on valkoinen. Heavy on kuollut. Heavy on kuollut. Kyllä. Voi! Ei! Ha, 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 ha. Minun lääketieteellisen mielipiteeni mukaan hän on kuollut! Lääkäri, mitä tapahtui? Ammattimielipiteeni! Raskas tuli tapetu! Voi luoja. En usko, että tästä tarvitsee huolestua. No, mitä Kello nyt? perkele! Paukku! Tule pois! Katso tätä! Se Jare on kuollut! Mitä mieltä olet siitä? Kyllä, mennään. Joo. Pau. Voi, älä nyt tykkää, Uskomatonta. kommentoi ja Selvä. tilaa Mennään anteeksi. asiaan. Luulen, että Henni on kuollut. Henni on kuollut! Kuulen sinut! Voi paska, se olen minä! Minä tapoin Hennyn! Minä tein sen! Kyllä! Tein sen näin! Se oli vitsi! Pojat! Miten tiesit? En tiennyt! Se oli vitsi! Jos se olisi... Joo! Koska poikasi on toisessa jutussa ja olet ruma. Kiitos kun katsoit. Nähdään seuraavassa videossa. Insinööri, häivy täältä. Olet mennyttä. Ei, olet tyhmä. Rakastan sitä. Olet mennyttä. Ei suuri yllätys. Se oli idioottimaista. Menen hirttämään itseni. Katsoja ovi. Minä olen elossa. Hän on mukava. Tämä on Kyllä. tyhmää.